Taas perjantai ja olis tuon Katrin kanssa semmonen live-striimi tyyppinen homma tuolla sellosalissa ja kohta tullaan pöyhönen hakemaan tuosta. Ani, ilman kosteus 75% vaikka ja lämpötila plus 6 astetta. Täällä on jo laitettuna kaikki rojut on lähtövalaamiina ja aamupalat on syöty ja jaksaa siihen porsaan leikkeeseen asti ottaa sitten. No niin, tästä sitä taas lähdetään liikenteeseen tuossa pöhösen kanssa tuonne. Siellä sitä siirtymistä. Olla jo aika näkyvää värinää. Joo, tässä taas tien päällä ollaan. Tien pielle. Tuonne männä ja näin. No niin, Hartwall Areena. Sellosalissa keikka. Pasilan torni. Pasilan marina. Pasila on. Joo, Leppävaara. Eikö ollakin Leppävaara mennessä Sellosalla? Onko? Joo, joo. Nyt ollaan. Vilikotetaan tuolle kameralle. Hei hei. Hei tunnelissa ollaan nytten. Millä se näkyy tuo Sello ostoskeskus ja sitten siellähän se Sello salikin taitaa olla. Todennäköisesti se sijaitsee jossakin tuolla. Mutta Jaakkohan on vanhana tekijänä käynytkin jo siellä. Joo, tänä iltana, ei kun aamuna. En oo käynyt. Siis oon käynyt. Mä oon tullut soittamassa. En muista. Varmaan itse asiassa tuosta. Tuosta. Otetaan videolle, kun joku ei jää kylyykin. Oli Vilkka. Kyllä siellä on. No niin, aletaan olla täällä huudilla on korkeita talloa täällä. Minähän olin täällä pari päivää sitten. 3. No on sitten jo 5 päivää, mutta... Aijaa, mitä sä oot täällä tehty? Tulin junalla tähän ja sitten vaihoin junnoa ja... Meni tuonne... Kirkkonumme. Kato, sellosali. Tänne kai me oltiin... Sellosalliin kai me oltiin menossa. Täälläpä sitä. Jahas, elikkä nyt pitäis päästä tuommoista portista. Tuonne meidän pitäis mennä. Kato, kun tästä pääsee sinne ylös. Ei kun ajan noita rappusia. Miksi tää? Maastoauto. Halo? No nyt se piippo. Pellovammo. No terve, ollaan tulossa soittamaan Katri Ylanderin kanssa sinne mitä? Me ollaan tulossa soittamaan. Niin, Sellosali, joo, eikö? Joo, Katri Ylanderin kanssa. Joo, hetki pieni, me avaan sen puolin. Jes, kiitos. Kiitos. Miksi mä kiersin tämän? Mä olisin voinut kävellä noita rappusia, mutta piti nyt varmaan kävellä sitä puomi alta, kun se siinä oli. Sellosali. Eikä ole korona, kun tuolla lailla yskittää. Mulla. Niin. Ennen kuin voi mitään tehdä, niin pitää kuvata kontenttia. Tämmönen sisääntulo tulo pitää kuvata. Todennäköisesti tuonne roudattaa ja
Katoppa tämäkin auki, siellähän on kaikki. Terve! Tultiin soittelemaan. Sä oot Tuomas, eikö mä? On hyvin laitettu. Oikein korokkeet on kaikille. Niin. Onko tämä minun koroke? Minä soitan kitaraa. Tämä on varmaan minun koroke. No niin, tässä ollaan nyt muutama hetki ihmetelty ja kamppeet niin alkaa olla tässä pystyssä. Ja Arturilla oli jotenkin tähän asiaan joku kommentti ihan selvästi. Kyllä ne alkaa olemaan. Mitä? Kohta alkaa olemaan. Joo. Jaskan rummut. Mulla on ollut kamppeet pystyssä jo tästä niinku taakotilasta vähän kontenttia, niin kahvia on sitten kaikkea muutakin, kaikkia hyviä asioita. Hedelmiä, no ne siihen jääpikin sitten. Sitten saapii ottaa tämmöset kassit tästä. Hieno homma. No niin, tämä kappale alkaa nyt soundcheckiin. Nyt on soundcheckki tehty ja tämmönen noisegate kannattaa hommata kyllä. Toimii aika hyvin. Ei syö soundia, eikä miestä. ISP Technologies. Kontenttia tulla. Ja haasteella on tämmönen. Tämmönen on tiellä. Täällä vaikka päikkärit voi nukkua tuossa. Laittaa takin naulaan ja mennä vaikka saunaan. Tai suihkuun. Oli kyllä ihan täydellistä ruokaa, että 3-5. Reikä! Oikeesti 5-5. Oli. Let the sky fall! Let the sky fall! Let the sky fall! Together! Sky fall! Nyt oli hyvä. Ei tätä voi laittaa. Kamera vierimpää. No niin, settilista. Tänään tämmönen lyhyempi tosiaan. Ja sellosalissa ollaan, jos en ole jo sanonut, niin 13 kertaa. Niin. Eli maskipakko. Ei, me oltais nyt valmiita. Ok, mutta tässä on nyt hommat kesken. Tässä on nyt tärkeitä. Aina teitä saunassa. Maskipakko on. No kai sitä oltais menossa pikkuhiljaa tuonne soittelemaan, että vedetään setti ja lähdetään kotiin. Kyllä se vaan jännittää pikkusen, on se kumma homma, että ei edes tule liveenä eikä mitään, silti vaan. No niin, se on nyt riimi vejetty ja kaikkien muiden kamppeet alkaa olla purettu paitsi minun
Kaikki on vielä ihan yhtä levällään kuin tullessakin. Täällä on niinku täällä tämmösiä pikkusia pukukoppeja kanssa, että voi rauhassa. Ja sitten jos ei osso, ei muista biisejä ennen keikkoa, niin voi reenata tällä pianolla ne. Tämmönen tässä on tämä toinen pukukoppi. Samanlainen kuin tuo yksi siivouskoppi. Se on lukossa. Ja nyt me lähdetään jo pois tieltä. Kello on varmaan, no kello on varttia vielä 4 ja nyt sitä vaan taas lähdetään jo pois. Äkkiä se meni tämäkin. Idiootti tsekki tosiaan. Oho, meinas unohtua settilista. Oi hitsi, jos se olisi jäänyt. Mä otan pikkusen kontenttia. No niin, nyt lähdettiin pois tieltä sellosalista ja hirveän pitkä matka on eessä tuonne Kumpulaan tässä nyt. Kumpula, joo. Ei roudata. Ei ollenkaan roudata. Venäjässä on roudauspalvelua, niin no hyvä, on pitskuun. Todella pitkä matka. Mä en nyt Jaska voi oikein kantoa mitään, kun pitää... Tähän soitetaan tähän. Niin. Kyllä. Joo, mutta mä en nyt voi oikein kantoa, kun mä kumpaan tässä. Niin... Mä mietin semmoista, että... Entä jos joku päivä tuo soittaisikin tuo ovi minulle? Niin. No sitten kyllä... No kyllä minä ihmettelisin sitä. Suhi alkaa olla. Sukkahiki. Kyllä. Ja keväällä sen vielä haistaa. Niin. Suhi. Yrititkö haistaa sitä? Ollaan tässä pihassa. Vähän lämmin on pipoa piässä. Oho, kuule se turvavyötä huutaa. Hirveen äkkiä se mä en tämä päivä. Kyllä ihan ihmeellisen äkkiä. Se on, mitä se on, 4:30 kelloja. Takaisin on tielle kämpässä. Aikamoista. Illalla olisi saanut vuoroja. Aika mukavaa. Tällä hetkellä on ilman kosteus semmonen 70% ja lämpötila on varmaan 8 astetta. On nimittäin lämmin. Ihan mukavaa.